Oot sä koulus? No joo. Missä sä oot hyvä? Koska mä oon matikas, niin missä sä? Kysy mut vaikka joku lasku. Niin mä lasken sen nopeasti. Mä vaan osaan. No paljon 9 kertaa 5. Niinku kysy joku pluslasku. Kuka se ees oikein oot? Sen nimi on Mirko! Sen nimi on Mirko. Miksi oot vaan ton lapsen kaa? Toi on se paras kaveri. Oot sä mykkä? On. Sä sanoit, että se on mykkä. Onks sun nimi muka Mirko? Oot sä varma, että se ei oo Marko? Kuka ei ikinä kuullut mistään Mirkosta? Me nähtiin hullu. Kalju. Oot sä hyvä urheilusta jotain? Oot sä hyvä tappelee? Ai niin kuin sä mukaan oisit. No kato ite! Big God, big God, big. Mä oon urkki. Miksi? Are you drugs, has?